Moro, mä oon kokoomuksen kansanedustaja Tere Sammallahti ja tässä tulee muutama sananen vesihuoltokohusta. Lien, että kuulleet nämä lennokkaat huut siitä, kuinka porvarihallitus pahuudessaan on myymässä Suomen pohjavedet ja ja vesihuoltoinfran kiinalaisille. No, tämä ei tietenkään pidä paikkaansa, vaan tämä on opposition kätilöimä, valheita vilisevä huhu, ja, ja tuota, käydään läpi nopeasti, että mistä tässä vesihuoltolain uudistuksessa ja tässä kohussa oikeastaan on kyse. Tämä koko homma lähti liikkeelle keskustaaktiivi Satu Jaatisen Etelä-Suomen Sanomiin kirjoittamasta mielipidekirjoituksesta otsikolla Hallitus antamassa pikkusormen vesihuollon yksityistämiselle. Ja tämä kirjoitus vilisi erilaisia epätotuuksia, puolitotuuksia ja pelotteluita siitä, että mitä hallitus nyt pahuudessaan on tässä vesihuoltolaissa saamassa aikaiseksi. On huomattava, että tällä hetkellä meillä on valmiina vasta esitysluonnos. Ei ole mitään hallituksen lakiesitystä, vaan ollaan vasta vähän aikaisemmassa vaiheessa, joten jo lähtökohtaisesti tota, pirujen seinille maalailijat on vähän etunojassa tässä asiassa. No, tämä tapahtui viime torstaina, tuo mielipidekirjoitus, ja meni muutama päivä ennen kuin tämä huhu, Huhumylly sai lisää voimaa ja sunnuntaihin mennessä Hesari oli sitten saanut tuota haastateltua tämän Vesi on meidän kansalaisaloitteen tekijöitä. Tämä kansalaisaloite on johtanut tähän tuota lakiprosessiin itsessään. Vuonna 2020 siis on jo tehty tämä. No sattumoisin nämä kansalaisaloitteen tekijät on Vasemmistoliiton aktiiveja ja kuinka ollakaan ei varmaankaan ole parempaa aikaa maalata Porvarihallituksesta huonoa kuvaa kuin kuin ehkäpä juuri tämä hetki. Ja, ja tuota, tämän tilaisuuden he kyllä käyttivät hienosti hyväksen. Tämä, nämä, nämä, tämä juttu on täynnä samanlaisia samanlaista pelottelua kuin tuo edeltäväkin mielipidekirjoitus. Ja kuinka ollakaan, opposition kellokkaat kansanedustajat sitten hyppäsivät tähän täkyyn aivan täysillä kiinni, vähän niin kuin ehkäpä mediakin. Ja esimerkiksi keskustan Petri Honkonen ja Kepun Matti Kettunen, Lähti rokkaamaan tätä hommaa sillä kulmalla, että et, tuota, Porvarihallitus on myymässä Suomen vedet kiinalaisille. Ei enempää eikä vähempää. No, ihan ensimmäisenä vastattakoon, että juuri tällä hetkellä nimenomaan on mahdollista myydä kaikki Suomen vesihuoltoinfra kiinalaisille. Tämä on itse asiassa tämä tila, tämän Marinin hallituksen jäljiltä tämmöinen. Siellähän kepukin oli pönkkäpuolueena sosialisteille hyväksymässä kaikki maailman menonlisäykset ja, ja, ja kaiken muun, mutta tuota, juuri tällä hetkellä on mahdollista myydä Suomen vesihuoltoinfra kiinalaisille ja tämän porvarihallituksen tekemän vesihuoltolain uudistuksen jälkeen ei ole. Eli, eli, tämäkin informaatio valitettavasti on, on näiltä kepun kellokkailta ää, täysin väärää. No liitty liittyy toki SDPn Pinja Perholehto. Demareiden Piritta Rantanen sanoi, että sähköyhtiöiden myynnin jälkeen kuntien taloutta yritetään paikata veden myynnillä. No en tiedä ollaanko näin tekemässä, mutta ainakaan hallitus ei siitä päätä, koska ne on kuntien vesiyhtiöiden omaisuutta eikä hallituksen tai valtion omaisuutta. Ja tämmöiselle ainakaan hallitus ei ole mitenkään erityisesti antamassa tukea. Liikennetin Jallis Harkimo sanoi, että hallituksella on aikeet antaa lupa myydä osa vesilaitoksista. No ei ole. Edelleenkin tällä hetkellä vaikka kaikki vesilaitokset voidaan myydä ja uudistuksen jälkeen ei voida myydä. Kannattaa ennen kuin tekee kirjallisia kysymyksiä hallitukselle, niin tutustua siihen aiheeseen, mistä on puhumassa. Vasemmistoliiton Veronika Honkalsalo sanoi, että nyt Orpon hallitus ei kunnioita tämän kansalaisaloitteen tekijöiden tahtotilaa. Mutta mikä se tahtotila oli? No tästä kansalaisaloitteesta, joka siis on tehty vuonna 2020, ja tästä kansalaisaloitteen tekijöiden haastattelusta käy siis ilmi, että heidän tahtotilansa ei ole enempää eikä vähempää kuin Pakko kollektivisoida kaikki Suomen vesihuoltoinfra. Ei, ei siis enempää eikä vähempää, vaan ihan kaikki vesihuoltoinfra pitäisi näiden aloitteen tekijöiden mielestä pakko sosiaalisoida. Aika hyvin istuu tänne vasemmistoliiton politiikkaan tämä ajatus, mutta tuota, lopulta tilanne on se, että, että tämä asia on käsitelty jo eduskunnassa, kun tämä kansalaisaloite, Tuli sinne ja silloin vuonna 2021, eli Marinin sosialistihallituksen aikana, Maa- ja Metsätalousvaliokunta on käsitellyt äh, tätä asiaa ja he ovat tulleet äh, siihen, näiden pitkien perusteluiden myötä, siihen lopputulokseen, että tämmöinen pakkokollektivisointi itse asiassa ei välttämättä ole juridisesti edes mahdollista eikä edes toivottavaa, koska meillä on Suomessa useita tapoja äh, järjestää vesihuoltoinfran hallinnointi. Meillä on muistaakseni yli tuhat. Yhtiötä, jossa näitä hallinnoidaan, ja myös osuuskuntia esimerkiksi. Ja muistutan, tämä valiokunnan mietintö, jonka pohjalta Orpon porvarihallitus nyt tätä lakivalmistelua tekee, niin tämä on hyväksytty yksimielisesti Marinin sosialistihallituksen kaudella ja Marinin sosialistihallituksen valiokuntajäsenten toimesta myös. Eli kaikki kepulaiset vasemmistoliittolaiset demarit ovat olleet hyväksymässä tätä mietintöä, jossa nimenomaan esitetään, että pakkokollek kategorinen pakkokollektivisointi ei ole välttämättä mahdollista, eikä edes tarkoituksenmukaista. Mutta kuten sanottua, Orpon hallitus valmistelee nyt näiden viime kaudella luotujen Hallinnollisten kivijalkojen pohjalta sellaista lainsäädäntöä, jolla varmistetaan kunnan järjestämisvelvollisuuden piiriin kuuluvien julkisomisteisten vesihuoltotoimintojen säilyminen kuntien omistuksessa ja määräysvallassa. Näin siis sanoo tämä esitysluonnos. Ja tämä on ainoa konkreettinen asia, mitä meillä on vielä hallitukselta niin kuin ulos tullut ei kannata mennä asioiden eelle. Tämä sama asia mainitaan toisin sanoen valtioneuvoston asia käsittelevällä nettisivulla määräysvallasta. Lakimuutosesitys edellyttää, että kunnat säilyttävät määräysvaltansa vesihuoltolaitoksiin ja omistuksensa vesihuoltoomaisuuteen. Eli toistan vielä, mikään oikeastaan mitä tästä asiasta on opposition suulla sanottu, niin ei oikeastaan pidä paikkaansa. Ja tästä aikataulusta vielä on tärkeää ymmärtää, missä ollaan menossa. Vasta viikko sitten ollaan saatu lausunno, aika valmiiksi. Eli nyt vasta koostetaan tässä tuota, lausuntoaikana saatuja lausuntoja, ja vasta sen jälkeen ää, hallitus rupeaa tekemään esitystä, joka tulee vasta ensi vuoden puolella, ja tämä lain on tarkoitus tulla voimaan vasta ensimmäinen ensimmäistä vuonna 2026. Eli äh, kriitikot ovat niinkö hurjassa etunojassa. Tätä lakiesitystä sitten, kun se aikanaan tulee hallitukselta tuonne eduskuntaan, niin voidaan sitten valiokuntavaiheessa vielä tietysti mulkata, jos sinne on jäänyt syystä tai toisesta jotain lapsuksia. Enkä malta olla huomauttamatta, että kun puhutaan siitä, kuinka suursijoittajat ja, ja yksityiset yritykset voi riistää veronmaksajia ostamalla luonnollisia monopoleja, niin ei siinä täysin hakoteilla tietenkään olla, enkä minäkään kannata luonnollisten monopolien myymistä. Noin välttämättä. Mutta on hyvä ymmärtää, että myös julkinen hallinnoitsija on käyttänyt veronmaksajia lypsylehminä näiden yhtiöiden kautta. Erityisesti energiayhtiöistä on puhuttu vuosikymmeniä ja ne tahkoo hirveitä summia rahaa kuntien budjettien täytteeksi silloin, kun kuntien isät ja äidit, eli kunnan valtuutetut, ei halua nostaa kuntaveroastetta, niin, niin silloin nostetaan näiden yhtiöiden perimiä maksuja ja tulotetaan sitten osinkoina sinne Tuota, kunnan kassaan tätä kautta rahaa, ja, ja saada asia näyttää siltä, niin kuin ei oltaisi verotettu lisää. Vesiyhtiöt on ihan samanlaisia juttuja, esimerkiksi vuonna 2022 on tullut tämmöinen vesihuollon tutkitut totuudet tuota, maaseutututkimus, jossa abstraktissa sanotaan, että kuuden suurimman vesilaitoksen vuosittaiset tulotukset omistajakaupungeille vaihtelivat välillä noin 9 prosenttia 29 prosenttia liikevaihdosta, mikä on aika reipas summa. Kun tämä yhdistetään siihen faktaan, että vesihuollon korjausvelka on kasvanut viime vuosina ja tulee tulevina vuosikymmeninä kasvamaan vesijohtoverkosto-osalta noin 500, reilu 500 prosenttia, jätevesiviemäreiden osalta melkein 500 prosenttia, niin voitte laskea 1 plus 1, että mitä on tapahtunut. Toisin sanoen, esimerkiksi vesihuoltoinfraa, on, sen on annettu rapistua kunnan vaikuttajien tai kuntien vaikuttajien päätöksellä, ja ne ylijäävät rahat on käytetty kuntien budjettien tilkkeeksi, ja nyt ollaan tilanteessa, jossa korjausvelka on massiivinen, ja näitä vesimaksuja pitäisi ruveta oikeasti nostamaan, jotta saadaan se korjausvelka hoidettua. Joten ei nämä välttämättä hirvittävän myöskään Tuota, houkuttelevia ole nämä julkiset vesiyhtiöt, kun, kun taseessa on hurja määrä korjausvelkaa. En siis sano, että niitä sen takia pitäisi myydä, mutta joka tapauksessa sanon, että myös julkinen puoli on huono hallinnoimaan näitä. viivaan vielä, että silloin kun Vasemmistoliitossa oli edes mitään tolkkua, eli vuonna 2021, niin Vasemmistoliiton silloinen kansanedustaja Matti Semi sanoi, että, että, että vesimaksu on liian korkea, jos siitä kertyy tuloja kunnan muihin menoihin. Ja näinhän onkin. Siis näiden yhtiöiden pitäisi olla nollatuloksella pyöriviä ja niiden pitäisi huolehtia vain ja ainoastaan siitä, että se vesihuoltoinfra pysyy kunnossa. Ja loput pitäisi näkyä sitten alentuneena vesimaksuna kuntalaisten vesilaskulla. Mutta kuten sanottua, näitä on käytetty lypsylehminä. Eli vielä pähkinänkuoressa muutama pointti näistä, että mitä ollaan tekemässä tämän vesihuoltolain uudistuksen suhteen, niin kuntien nykyinen määräysvalta vesilaitoksessa turvataan paremmin jatkossa kuin mitä se on tähän asti turvattu. Kunnille annetaan etuosto-oikeus vesilaitoksiin, eli jos vaikka tuota, osuuskunnat myy niitä, niin kuntien vesilaitoksilla on etuosto-oikeus näihin, eikä niitä tarvitse antaa mennä esimerkiksi niiden kiinalaisten tuottaa hallintaan tai, tai niitä osuuksia ainakaan hallintaanhan ei tule menemään jatkossakaan, koska määräysvalta uuden lain mukaan tulee pysymään kunnilla ja, ja yhteisessä hallinnoinnissa. Ja, eli niin kautta linjan tämä vesilaitosten omistamiseen liittyvä sääntely kiristyy ja tämä määräysvalta pysyy suomalaisilla nyt ja tulevaisuudessa. Ja kysyisinkin opposition kansanedustajilta, jotka oli niin hirvittävän huolissaan näistä turvallisuuspoliittisista ja huoltovarmuusnyansseista, että Kenenköhän etuja mahtaa palvella tämmöinen valheellisesti levitetty narratiivi siitä, kuinka porvarihallitus on mukaan myymässä meidän vesihuoltoinfran kiinalaisille. Kuka hyötyy siitä, että kansalaiset saa tämmöistä väärää informaatiota ja alkaa pelkäämään sen takia tai, tai menettää malttisa sen takia, tai heidän luottamus julkishallintoon rapautuu tämmöisten valheiden takia? Menkää hyvät ystävät ittenne. Onneksi äh, media myös äh, nappasi pikkusen tästä kiinni ja ainakin Iltasanomat ja, ja Iltalehti on asiasta uutisoinut, mutta jätän tämän mun tiedotteen tuohon äh, alle niin vuotta lukee. Siinä on kaikki äh, olennainen, mitä tästä asiasta tarvii tietää, mutta alle alleviivaan vielä kerran. Kukaan ei ole myymässä suomalaisten vesihuoltoinfraa yhtään minnekään. Ei varsinkaan hallitus voisi edes päättää niistä, koska ne on kunnallisten vesiyhtiöiden hallinnassa. Me ollaan tekemässä kiristys tähän lakiin, joka nimenomaan pakottaa osan vesihuoltoinfrasta, suurimman osan vesihuoltoinfrasta kuntien omistukseen ja määräysvallan nimenomaan kunnille ja kunnallisille vesihuoltoyhtiöille. Kukaan ei ole myymässä suomalaisten pohjavesiä tai vesihuoltoinfraa kiinalaisille tai yhtään minnekään muuallekaan, joten jatkossa kannattaa näihin opposition masinoimiin valheella kuorutettuihin kohuihin suhtautua niiden ansaitsemalla vakavuudella. Mutta sen pidemmittä puhetta täältä tähän palataan ensi kerralla asiaan. Tomorrow.